Kun puhutaan ihmissuhteiden moninaisuudesta, niin nostetaan esille sellainen termi kuin polyamoria. Sen voisi kääntää suomeksi monisuhde. Mitä tällä tarkoitetaan? No, polyamoria tai monisuhteet tarkoittaa usein sellaisia ihmissuhteita, missä on useampi kuin kaksi henkilöä. Eli tässä mielessä on niin tämmöinen rinnakkainen termi parisuhteille. Mm-hmm. Ja erityisesti sillä tavalla, että kysymys ei ole syrjähypyistä taikka tämmöisestä poikamieskuviosta, jossa pyöritetään useampaa eri kumppania, vaan siitä, että kaikki osapuolet tietää, että kysymyksessä on ihmissuhdekuvio, jossa on mukana useampia, kolme tai useampia ihmisiä. Ja nimenomaan kysymys on useimmiten intiimeistä ihmissuhteista, romanttisista suhteista tai seksisuhteista, että ystävyyssuhteita ei lasketa tähän, vaikka tietysti ne rajat on pikkasen häilyviä tai epäselviä. Mitä hyötyjä näet ja etuja monisuhteissa? No, ainakin yksi keskeinen hyöty, mikä ihmisillä, sellainen kokemus näissä suhteissa on sellainen, että monet kokee parisuhteen, jossa on kaksi henkilöä, jollakin tavalla rajoittavaksi. Eli ihmisillä on halu kokea niin kuin erilaisia tunteita ja harrastaa seksiä myös muiden ihmisten kanssa kuin sen yhden oman vakituisen kumppanin. Ja monilla tämä on ihan tämmöinen perusongelma parisuhteessa. Jos ajatellaan, että haluaisi olla parisuhteessa pitkään jonkun ihmisen kanssa, niin miten toimia ja miten menetellä niiden seksuaalisten halujen kanssa, mitä syntyy siinä parisuhteessa, niin se parisuhteen ulkopuolisiin henkilöihin. Ja yksi keino ratkaista se on esimerkiksi avoin suhde tai tämmöinen sovittu kuvio, missä rinnakkaisuudet on mahdollisia, tai sitten jopa ihan niin kuin kolmin tai nelin suhde, missä sitten on mukana ikään kuin arjessakin useampia ihmisiä. Et nämä saattaa olla nykyään vielä melko harvinaisia kuvioita, mutta toisaalta sitten taas tämmöisistä erikoisista tai epätavallisista ihmissuhdejärjestelyistä ei puhuta kauhean paljon ääneen, koska monet saattaa joku kummastella tai paheksua niitä. Et mulla on semmoinen tuntuma, että tämmöiset vähän persoonallisemmat tavat järjestää omat ihmissuhteet, niin on yleisempiä kuin yleisesti ajatellaan. Että ihmisillä on kaiken näköisiä kuvioita ja sopimuksia keskenään, mutta niistä ei hirveästi välttämättä huudella. No entä sitten se nurja puoli? Löytyykö monisuhteista jotain kielteistä? No ainakin yksi sellainen keskeinen haaste monisuhteessa on se, että sellainen tilanne, missä on kolme tai useampia henkilöitä intiimistä romanttisessa ihmissuhteessa tai verkostossa, niin se vaatii ainakin ihmissuhdetaitoja, se vaatii rehellisyyttä, se vaatii niin kuin kykyä järjestellä niitä tilanteita, myöskin hallita omia tunteita ja mahdollisesti mustasukkaisuutta ja pitää se tilanne kontrollissa. Et me tiedetään, että parisuhteessa on valtavasti kaiken näköisiä hankaluuksia, erilaista hiertoa siitä, että mitkä ne parisuhteen niin kuin raamit on ja miten niissä tulisi toimia, miten kumppani tulisi ottaa huomioon. Tietysti aina kun me lisätään tähän yhtälöön useampia henkilöitä, niin se tuottaa automaattisesti lisää haasteita. Et näin voi sanoa, että monisuhdekuviot ei välttämättä sovi kaikille myöskään. Et siinä pitää olla kykeneväinen liikkumaan tämmöisessä ihmissuhdeverkostossa. Ja toisaalta myöskin halukas sit niinku sopimaan asioita ja halukas niinku neuvottelemaan niissä tilanteissa. Et jos odottaa niinku semmoista vähän laiskanpulskea arkea ihmissuhteeltaan, niin sit monisuhteet saattaa muodostua hankaliksi. Mutta sitten toisaalta jotkut taas ajattelee niin, että kyse voi olla tämmöistä suhdeanarkiasta, semmoisesta, jossa ei määritellä niitä ihmissuhteita hirveän tarkasti. Mutta yksi suuri haaste on se, että ympäröivällä yhteiskunnalla on usein aikamoisia vaikeuksia niin kuin ymmärtää tai kohdata ihmisiä, jotka elää tämmöisissä suhteissa. Miten se näkyy? No ainakin sillä tavalla, että monet niin kuin perinteisissä parisuhteissa elävät ihmiset kokee tällaiset avoimet suhteet tai monisuhteet, jos on useampia henkilöitä siinä suhteessa mukana, niin jonkinlaiseksi uhkaksi. Et monissa keskusteluissa, joita mä olen seurannut, niin koetaan, että tällainen henkilö, joka elää monisuhteessa, niin jollakin tavalla niin kuin pyrkisi rikkomaan tai hajottamaan sitä niin kuin parisuhteista muodostettua kuvaa tai sitä semmoista niin kuin stereotyyppiä tai sitä sääntöä, että näin parisuhteessa tulee elää. Et monet kokee sen niin kuin tällä tavalla häiritseväksi tai jollain tavalla rikkovaksi. Ja mä tulkitsisin, että siinä on yhtenä tekijänä semmoinen asia, että
että ihmisillä on aika paljon haluja, toiveita ja semmoisia unelmia siitä, että heidän ihmissuhteissaan olisi liikkumatilaa enemmän, että he olisivat vapaampia toteuttamaan omaa seksuaalisuuttaan ja halua niin kuin tutustua muihin ihmisiin. Mutta sitten perinteisessä parisuhteessa tai avioliitossa olevat ihmiset eivät sitä koe pystyvänsä tekemään. Ja tämä ristiriita tuottaa sen, että jos joku sitten toteuttaakin tämmöisiä toisenlaisia kuvioita, niin se saattaa olla aikamoinen piikki lihassa, että se häiritsee ja hämmentää. Miten yhteiskunta ja viranomaiset suhtautuvat monisuhteisuuteen? No, tällä hetkellä monisuhteisiin ei liity minkäännäköistä lainsäädäntöä, ja se on käytännössä semmoinen näkymätön alue laissa ja viranomaistoiminnassa ja erilaisissa palveluissa, mikä johtaa ehkä siihen, että jos avaa suunsa vaikkapa sosiaalivirastossa tai muissa yhteyksissä niin kertoo omasta ihmissuhdetilanteesta, niin saattaa herättää niin todella paljon hämmennystä viranomaisissa, jopa siis ihan semmoisia virhetulkintoja, että jos on tämmöinen erikoinen ihmissuhdekuvio, niin siinä täytyy olla jonkun asian pielessä, että jotakin tässä huijataan tai jotakin hyväksi käytetään, tai se herättää niin pelkoja ja ymmärtämättömyyttä. Että ehkä olennainen asia, niin ensimmäinen askel edetessä niin ikään kuin, suvaitsevampaa maailmaa kohden olisi semmoinen, että lisättäisiin vähän sitä tietoa ja ymmärrystä sille, että ihmiset tekee omanlaisia ratkaisuja ihmissuhteessa ja sen ei tarvitse tarkoittaa mitään sen ihmeempää, eikä siihen tarvitse puuttua tai sitä ei tarvitse epäillä. Ja toinen askel sitten siitä eteenpäin, että jossakin vaiheessa meillä voi olla sellaisia, ja on jo nytkin enemmänkin semmoisia vaikkapa monisuhteisia perheitä, missä on lapsia, niin mun mielestä täytyy niin kuin miettiä vakavasti sitä, että millä tavalla lasten asemaa tällaisessa tilanteessa niin kuin lainsäädännöllisesti tulkitaan, että jos se perheyhteisö koostuu useammasta henkilöstä, niin mitkä on näiden henkilöiden oikeudet ja velvollisuudet suhteessa vaikka lasten kasvatukseen ja ihan tämmöisiin käytännöllisiin asioihin niin kuin tukiin ja muuhun. Että niistä olisi hyvä olla niin kuin vähän jotain mietittyjä menettelytapoja.